Rullataan hotellista asetutaan Solosvehdelle. Kiitoksia. Lasku oli 4-4. Joo. Aika tarkkaan kun 4-5 lähden. Kaikki käyttää. No tosiaan toihan on niinku päätoimin ja ykkösterminaali. Mä tossa toihan on sitä alkuperäinen vanha kakkosterminaalikin tähän ennen, eli käyttää siinä vanha rekko. Niin, varmaan vitusti halvempi. Todennäköisesti. Ei ne muuten siihen menisi. Ei. Siis mehän lentää perinteisesti muutenkin, niin kun haluaa aina halpainen tarkoittaa. Mutta tuollahan on silleen, että matkatavat esimerkiksi, jos et ole ottamassa sitä vastaan, niin menee lattialle suoraan, että siellä ei mitään takaisin tuoda. Tulee vaan tylysti siihen kolinan jälkeen. Eli se 438 aika kaukana voitiin vielä työtä yksinkin näin. Näppäräkois. Se systeemi näkee, mistä kautta on. Missä muut menee. Joo. Pistetään perussaan vähän jotain kerosiinia. Joo, ne tuli perukselle suoraan jossain. Kovasti kyllä viileästi tuolla ylhäällä. Tässä alhaalla tää juustopuoli on aika kuulu. Puun lämmitellä. Moottorin se on vähän silmä, mutta ei täällä ole ketään. Ei oo ketään. Sitten on jossain piilossa. Ei oo. Taitaa olla saarokivissa. Onhan täällä. Sitten lyödään transporteri kiinni. Eino-horisontti kiinni. Radio kiinni. Sähkölaitteet kiinni. Pumput kiinni. Valot pois. Magneetot alas. Virrat pois. No. Se on siinä.